Eli huomenta munkin puolesta. Mä oon siis Kirsi Nurmi ja hostailen tässä tätä aamua. Ja tällainen agenda meillä on tänään. Eli niin kuin Katri sanoi, niin meillä on täällä itseni lisäksi, niin meillä on Laura Pääkkönen Bonfireista. Moi. Ja sitten meillä on Susa Valvio Maikkarilta. Eli tämmöistä naisenergiaa on tänään lauteilla. Ja tosi mahtava nähdä, että meitä on tämmöinen porukka kasassa, nimittäin vähän jännättiin, kun ensi viikolla on kuitenkin se juhannus ja tiedetään, että ennen juhannusta niin hommia pukkaa kasaantumaan työpöydille. Niin tosi mahtavaa, että olette täällä. Ihan lyhyesti musta itsestäni, eli mä oon ollut Valveissa noin 5 vuotta, työskentelen viestintäkonsulttina, eli konsultoin siis meidän asiakkaita viestinnässä. Ja ennen tätä konsulttipuolelle ryhtymistä, niin mulla on semmoinen reilu 15 vuoden yrityspuolen kokemus. Eli on ollut isoissa teollisuusyrityksissä B2B-puolta ja pörssiyrityksissä niin viestinnän tehtävissä. Ja viimeisimpänä olin Fortumissa, jossa vastasin konsernin ulkoisesta viestinnästä ja talousviestinnästä. Mutta nyt sitten täällä. Ihan lyhyesti Valveesta. Perustettu Valve-niminen yritys vuonna 2000, eli silloin kun kaupallinen internet breikkas, ja Valve on ollut sen alan pioneereja Suomessa. Ja meillä on edelleenkin näitä muutamia alkuperäisasukkaita Valveella töissä. Tämä teknologiapuoli on yksi meidän kivijalka edelleen, eli Wake One-niminen yksikkö tuottaa verkkopalveluja, applikaatiokehitystä ja sitten myös näitä uudempia teknologioita, VR, XR ja AR ja mitä kaikkea näitä R nyt onkaan. Sen lisäksi meillä on Valve Branding, joka tekee markkinointia ja viestintää, ja sitten on liikkuvaan kuvaan keskittyvä Valve Motion. Ja tuossa on näkyvillä nuo meidän avainluvut. Mutta se siis nyt tästä pakollisesta Valve-räpistä. Mä pidän tähän alkuun, ennen kuin mennään meidän ensimmäisiin keisseihin, niin vähän tämmöisen johdattelevan niin kuin food for thought -osaston. Niin kuin Katri lähettämissä kutsuissa olikin, niin tänään puhutaan vaikuttamisesta ja vaikuttajaviestinnästä ja ilmiöittämisestä. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin mä vähän avaan sitä, niin, että minkälaisessa maailmassa me tänä päivänä eletään ja minkälaista vaikuttamista meihin kaikkiin kohdistuu. Todellakin nämä tekstit on oikeasti valkoisia, mutta nyt ne on keltaisia. Niin, että tämä ei ole meidän brändiväri, on tämä, ei tuo. Jees. Päätin uudistaa meidän brändiä. Joo, no sen takia sulla on toi keltainen mekkokin. Eli valitsin tähän aloitusdiaksi sana totuuden jälkeinen, post-truth, tuli Oxford Dictionaryn valitsemana vuoden sanaksi vuonna 2016, ja vuotta myöhemmin se myös otettiin osaksi Oxford Dictionaryä. Ja mitä se tarkoittaa käytännössä? Eurobarometri, eli EU:n komissio tekee useanlaisia eurobarometreja, ja viime vuonna tehtiin kysely Euroopan kansalaisten keskuudessa. Eurooppalaisista keskimäärin 68% ja Suomessakin puolet kansalaisista on sitä mieltä, että he törmää vähintään kerran viikossa feikkiuutiseen. Suomen kohdalla tilanne on kuitenkin parempi kuin muualla keskimäärin. Eli vaikka meistä niin kuin puolet uskoo, että me törmätään feikkiuutisiin, niin me kuitenkin uskotaan, että meidän tiedon välitys on kohtalaisen niin kuin luotettavaa verrattuna kaikkiin muihin maihin. Ja tämä, että Suomi löytyy nyt tuolta oikeasta reunasta, niin tämä päti, kun kysyttiin printtimediaa, verkkomediaa, radiota, TV:tä, niin suomalaiset oli aina tuolla kaikkein oikeimmassa reunassa. Ja tämähän on tosi hieno asia. Eli mä itse uskon myös siihen, että meillä on maailman paras ja luotettavin media, ja voidaan suht luottavaisin mielin sitä seurata. Mutta siitä huolimatta, vaikka suomalaiset siis on sitä mieltä, että meillä on asiat ihan kohtalaisen hyvin, niin kuitenkin 75% suomalaisistakin on sitä mieltä, että se on ongelma. Että feikkiuutiset on jonkunlainen ongelma yhteiskunnassa. Mä avaan nyt vähän sitä, että millä tavalla näitä feikkiuutisia tehdään, millä tavalla yleiseen keskusteluun, miten sitä yritetään manipuloida. Mä vierailin kuukausi sitten Latviassa, Riikassa sijaitsevassa Naton strategisen viestinnän tutkimuslaitoksessa.
eli tämmöinen Strategic Communication Center of Excellence. Ja täällä vaikuttaa tämmöinen suomalainen pitkän linjan viestinnän asiantuntija Markku Mantila, joka on ollut muun muassa Kalevan päätoimittaja ja valtioneuvoston viestintäjohtaja ennen siirtymistään tänne Stratcomiin. Ja tämä tutkimuslaitos siis keskittyy siihen, että ne todellakin tutkii viestinnän manipulaatiota. Ja he on niin kuin keskittynyt erityisesti kahteen käyttäjäryhmään, jos näin voi sanoa. Eli bottien toimintaa ja sitten toisaalta tällaisten niin kuin feikkihenkilöiden toimintaa, eli niin sanottuja trollitehtaita. Ja nämä on niin kuin, mun omasta mielestäni ainakin nämä tulokset on ollut niin kuin todella hätkähdyttäviä, että miten paljon ne oikeasti vaikuttaa. Tässä kuvassa, joka nyt näyttää joltakin suunnilleen niin kuin aivomassalta, niin on tutkittu vuonna 2018 Twitter-liikennettä. Ja tietysti kun on Naton tutkimuslaitosta kysymys, niin he on keskittyneet ennen kaikkea idän ja lännen välisiä jännitteitä aiheuttaviin teemoihin, niin kuin Poroshenkoon ja ylipäätään Naton toimintaan esimerkiksi Euroopassa, erityisesti Baltian alueella. Nämä pisteet tuossa vasemman puolemman isossa pallossa on kaikki Twitter-tilejä, siis oikeita Twitter-tilejä. Ja sitten sieltä lähtee tuommoisia tähdenlennon näköisiä väkäsiä eri suuntiin, ja ne väkäset kertoo siitä, että mitä tilejä erityisesti linkataan ja retweetataan. No sitten vähän tuosta värikartasta, joka nyt valehtelee, eli te ette näe, mutta tämä on oikeasti keltainen pallo, ja tuolla on aika paljon keltaisia palloja, ja ne keltaiset pallot on siis robotteja, eli ne on botteja. Ja sitten taas punaiset pallot on anonyymejä Twitterin tilejä, eli niin kutsuttuja trolleja. Eli ne on niin kuin feikkihenkilöitä ja heidän tilejään. Ja näitä kutsutaan trolleiksi. Ja sitten loput on tunnistettavia, eli siellä on oikeita ihmisiä. Siellä on muun muassa Real Donald Trump. Ja sitten siellä on uutistoimistoja, Reutersia, AFPtä ja sitten organisaatioita. Ja se, mikä tässä kuvassa on hätkähdyttävää, on se, että tuolla oikealla, täällä näin, missä näkyy tämän tyyppisiä toimijoita, niin se on venäjänkielistä Twitter-liikennettä, venäjänkielistä. Siellä siis twiitataan venäjän kielellä. Niin se on erittäin vahvasti näin anonyymien feikkihenkilöiden hallitsemaa aluetta. Ja siis trollitehtaiden tuottamaa liikennettä. Ja sitten taas tuolla vasemmalla, missä on Reuters ja AFP, niin siellä twiitataan englannin kielellä ja se on ne on sitten taas ihan läpinäkyvästi omina organisaatioina ja henkilöinään. Pois lukien Donald Trumpin ympärillä oleva liikehdintä, jossa on myöskin hämmentävän paljon punaista, eli anonyymiä, masinoitua ja manipuloitua Twitter-liikennettä. Ja sitten tuolla oikealla on nämä aivopuoliskot, mun mielestä ne on vähän tämmöisiä niin kuin aivolohkon näköisiä, niin ne kuvaa liikehdintää viime vuoden viimeisellä kvartaalilla. Ja se taas sitten kertoo sitä, että ensinnäkin, missä sijaitsee taas jälleen kerran ne venäjänkieliset Twitter-tilit ja sitten missä ollaan oltu aktiivisia. Eli aktiivisia ollaan nyt oltu siellä, missä on paljon trollitoimintaa ja toimintaa venäjän kielellä. Ja sitten ei-aktiivista on ollut tuolla, missä toimitaan englannin kielellä. Sano vaan. Miten toi botti ja anonyymi ero keskenään? Siis tässä on nämä heidän niin kuin määritelmänsä. Eli anonyymi, siis toi anonyymi on sellainen, että sulla on niin kuin luotu feikkihenkilöllisyys ja sä twiittaat jonain Jaska Jokusena, mutta sä esiinnyt niin kuin oikeana ihmisenä, kun taas sit botti on niin kuin botti. Jees. Näin. Eli mun mielestä ainakin niin kuin todella hätkähdyttävä tulos ja tämän tutkijaryhmän analyysi oli sanonut, että ei ole niin kuin pienintäkään epäilystä siitä, etteikö Yhdysvaltoihin vaaleihin aikanaan jollakin tavalla vaikutettu. Että siis tämä manipulaatio on ollut niin voimakasta. No nyt sitten, jos joku ajattelee, että okei, tämä on niin kuin Naton tutkimuskeskus, että onko tämä luotettava, niin samanlaista analyysiä on tehty Ruotsissa. Ruotsissa oli parlamenttivaalit viime syksynä ja Ruotsin puolustusvoimien tutkimuskeskus teki myöskin tämmöisen niin kuin bottianalyysin. Ja totesivat, että pari kuukautta ennen vaaleja niin bottien volyymi kaksinkertaistui. Eli jostain syystä oli tarve tämmöiselle niin kuin mekaaniselle kasvulle. Ja sitten se, mikä oli niin kuin hämmentävää, että erityisesti ruotsidemokraattien suosio oli bottien keskuudessa erittäin suuri. Eli kaksi kertaa suurempi kuin oikeiden
twiittaajien keskuudessa. Ja tässä ei kyllä oteta mitään kantaa siihen, että onko tämä jotenkin masinoituu valtakunnan ulkopuolelta vai sisäpuolelta, vaan ihan vaan niin kuin faktisesti, että näin se oli. Sitten vielä Yhdysvalloissa vaikuttava tutkimuskeskus Pew Research Center, joka on poliittisesti sitoutumaton. He teki myöskin 2018 tutkimuksen, jossa he tutki 2017 aikana 1,2 miljoonaa twiittiä ja niiden niin kuin linkittymistä reilu 2000 suositulle saitille, jotka on niin kuin kategorisoitu tuossa taulukossa. Ja myös täältä tuli tulos, että keskimäärin 66% Twitter-liikenteestä on bottien tuottama. Ja sinänsä mua ei yllättänyt ollenkaan taikuisviihde ja urheilu, jossa tavallaan suosion speksit on aika helposti niin kuin tunnistettavissa, että siellä käytetään bottia, automaattisia twiittejä, mutta se, että myöskin niin kuin uutis- ja ajankohtaissivulle niin 66% kaikesta liikenteestä on botteja. Ja sitten se, että jos me tänään puhutaan vaikuttajista ja vaikuttamisesta, niin nämä botit on myös tosi vaikuttavia, koska 500 suosituinta tai aktiivisinta bottia vastaa yli viidenneksestä kaikista niistä siitä liikenteestä, joka johtaa näille uutis- ja ajankohtaissaitille, kun taas 500 aktiivisinta ihmistviittaajaa vastaa vain 6%. Ja tämä Pewkin niin kuin sanoi, että ei, kukaan ei oikein tiedä, että mitä tämä niin kuin tarkoittaa käytännössä, mihin se vaikuttaa ja miten paljon se vaikuttaa, mutta hekin arvelee, että kyllä se varmaan johonkin vaikuttaa. Et me tiedetään, että chatbotithan on niin kuin myös aivan loistava työkalu, mutta mahtaako tämä vääristää niitä asioita, mitkä nostetaan keskustelun aiheeksi, mitä pidetään tärkeinä, vääristääkö tämä esimerkiksi netissä erilaisia pollauksia, joita tehdään todella paljon, niin se jää semmoiseksi kysymykseksi. Eli siinä aletaan pikkuhiljaa lähestyä tätä meidän tämän päivän teemaa, jos laskeudutaan tuolta, joku voi ajatella vähän tämmöistä niin kuin dystooppisesta maailmankuvasta, niin tähän päivään, eli vaikuttajamarkkinointi, vaikuttajaviestintä, puhutaan nano-, mikro-, megavaikuttajista. Tuossa toukokuussa esimerkiksi Marmaissa oli teemanumero, jossa oli mun mielestä aika hyvin summeerattu, että mikä tämä vaikuttajamarkkinoinnin tilanne tällä hetkellä on. Ja että jos meidän toimintaympäristö, mitä tässä äsken kuvattiin, jos siinä on tämmöisiä tosiaan isoja megaluokan tekijöitä, niin on myös siinä, että miten me viestijät ja yritykset tehdään viestintää. Ja se kenttä on muuttunut todella paljon. Ja tässä on nyt sitten viimeisimmästä Communication Monitorista, European Communication Monitorista tutkimustulosta. Ja kysytty, että mitkä kanavat, mitkä keinot on niin kuin kasvattanut merkitystään eniten viime vuonna. Ja ylivoimainen enemmistö on 77,5% sanonut, että jaettu media. Eli ei se, että me yritykset, johtajat, auktoriteetit kerrotaan, miten asiat on, vaan se, miten meidän fanit, miten meidän kannattajaryhmät, miten meidän seuraajat, mitä he sanoo meistä, niin se tuo sitä uskottavuutta. No sitten tuon ostetun median kohdalla tilanne on vähän kaksijakoinen, eli siellähän on niin kuin lost importance ja gained importance on suunnilleen samansuuruiset slotit. Ja tämän Communication Monitorin mukaan se selitys on siinä, että ostetussa mediassa niin erityisesti se perinteinen printti, perinteinen lineaarinen TV, se niin kuin pikkuhiljaa menettää merkitystään, mutta sitten siellä taas kasvaa toi sponsoroitu some ja sitten sponsoroidut sisällöt joukkotiedotusvälineiden webbisivustoilla. Eli tällainen sisältöyhteistyö, niin se taas sitten tässä kategoriassa kasvaa. Eli personointi, autenttisuus, ne on nyt niitä meidän yritysviestinnän trendejä tällä hetkellä. Tässä oli oikeastaan tämä mun Food for Thought-osasto, mitä heräsikö jotakin ajatuksia. Ja ylipäätään tässä koko aamun aikana niin toivotaan, että ottakaa vaan kantaa ja kysykää ja kommentoikaa. Mennään sitten meidän ensimmäiseen keissiin. Tuolla kellertävällä merellä he laukkaavat. Eli vaikuttajayhteistyö. Tuossa äsken oli tuossa munkin avauksessa sitä, että autenttisuus ja
ja persoonallisuus ja ylipäätään, miten viestinnän tekeminen on muuttunut, niin mun on pakko sanoa, että mä oon ainakin itse omalla kohdalla huomannut sen, niin kuin sanoin, että on jo aika pitkään ollut tällä alalla ja huomattavasti monta vuotta ennen somen aikaa. Ja jos puhutaan nyt vaikka vaikuttajaviestinnästä tai vaikuttajamarkkinoinnista, niin mulle se näyttäytyi erittäin pitkään sitä kautta, että mulla on teini tytär, tai nythän on jo 19, mutta oli vielä teini joitakin vuosia sitten, niin se oli lähinnä tämmöisiä meikkitutoriaaleja ja tällaisia niin kuin ehkä sanoin suoraan niin kuin hömppäjulkisuutta ja hömppäjulkkiksia ja hömppäasioita, mitä siellä oli. Mutta niin kuin tässä viitatussa Marmainkin teemanumerossa sanottiin, että viime vuosina tämä ala on mennyt ihan huimin harppauksin eteenpäin. Eli tietenkin siinä on vielä varmasti tämmöisissä yhteisissä pelisäännöissä hiomista, mutta joka tapauksessa se on niin kuin ammattimaisuus näkynyt. Ja niinpä mekin tässä yhdessä asiakkaamme kanssa, eli Väyläviraston kanssa, lähdettiin tähän juttuun mukaan. Ja mä sanon heti, että mulla on täällä, tai meillä on täällä myöskin Hanna Äkli, eli Väylän hankkeiden viestinnästä vastaava, ja Hannan kanssa tätäkin keissiä ollaan tietysti sit myös yhdessä aikanaan mietitty. Eli lyhyesti Väylästä. Väylä vastaa siis Suomen infrasta, tie-, vesiväylä- ja rautatieinfrasta, kehittää, rakentaa ja ylläpitää sitä. Ja näitä hankkeita on käynnissä ympäri maata koko ajan kymmeniä. Ja tavoitteena on tietysti, niin kuin me kaikki tiedetään, että väylähankkeethan niin kuin hankaloittaa silloin, kun ne on käynnissä, niin ihmisten elämää, mutta sitten se on ihanaa, kun ne on valmiita ja meidän elämä muuttuu taas sitä kautta paremmaksi. Ja viestinnällä on tässä niin kuin erittäin suuri rooli sen hankkeen aikana, että miten me pystytään infoomaan ja lievittämään sitä tienkäyttäjien ja lähialueen asukkaiden ja toimijoiden tuskaa. Ja me ollaan tehty Väylän kanssa 5 vuotta yhteistyötä nytten ja tehdään siis eri hankkeissa viestintää avaimet käteen. Ja tässä on sitten ihan lyhyesti se, mitä me tehdään. Eli joitakin hankkeita on jo loppunut ja aika monta on vielä käynnissä. Ja näähän on tyypillisesti, voi olla jopa 4-5 vuotta pitkiä hankkeita ja osa on sitten vähän lyhyempiä. Ja tänään me kurkistetaan nyt yhtä hanketta vähän lähemmin ja kerrotaan sen viestinnästä. Eli valtatie 12, Lahden uusi eteläinen kehätie. Tämähän on siis aivan valtava hanke. Käytännössä siis tämä tie linjataan täysin uudestaan. Ja tässä on nyt vähän niin kuin ensinnäkin avainlukuja. Tämä ehkä kuvastaa siis 40 siltaa, aivan siis käsittämätön määrä. 6 eri tasoliittymää, 16 kilometriä tietä, josta valtaosa on moottoritietä. 2 tunnelia, toinen on betonitunneli, toinen on kalliotunneli ja sitten yksi alikulkuputki saukoille. Ja oli pakko lisätä se siihen, niitä voi olla enemmänkin kuin yksi, koska niin kun näissä hankkeissa niin aina myöskin on erittäin suuri, niin kun nämä luontoarvojen huomioon ottaminen on todella tärkeää. Kun tämä Lahdenkin hanke on niin valtavan iso, niin tässä myöskin mennään tekemään tietä niin kun rakentamattomaan maastoon eli metsään. Ja silloin suunnittelussa otetaan huomioon se, että miten riista pääsee kulkemaan sitten, kun se tieinfra on paikallaan, että jätetään riistalle omat reitit ja sitten huomioidaan myös tämmöisiä saukkoja. Ja tässä vasemmalla on sitten kuvattu sitä, että vaikka tämä nyt on monellakin tavalla tuskallinen Lahden asukkaille ja tienkäyttäjille, niin sitten kun se on valmis pari vuoden kulttua, ihan vihoviimeiset maisemoinnitkin on tehty varmaan 23 mennessä käsittääkseni, niin silloin sitten monia hyviä vaikutuksia. Eli se vähentää päästöjä, se vähentää meteliä, se vähentää ruuhkia, totta kai se parantaa liikenteen sujuvuutta, turvallisuutta, se mahdollistaa monia asioita, se siis totta kai parantaa, kun tieinfra paranee, niin elinkeinoelämän mahdollisuudet paranee ja maankäyttö tehostuu. Ja sitten sillä myöskin pystytään paremmin suojaamaan pohjavesialueita. Eli kun tehdään uusi tie, niin siinä otetaan kaikki nykyaikaiset niin kuin ympäristökriteerit parhaalla mahdollisella tavalla huomioon. Eli tämän kokoisesta hankkeesta on kysymys. Ja me ollaan oltu nyt tässä 2 vuotta tehty tätä joka viikko erittäin aktiivisesti. No sitten mennään vähän tuon Lahden alueella lähemmäksi.
Siellä on tämmöinen Liipolan asuinalue. Tämä on havainnekuva, josta nyt vähän huonosti näkyy, mutta nämä tummat tötsät tuolla kuvaa siis kerrostaloja. Eli, ja tässä on maantietunneli, josta menee autotiet tunnelin sisälle, kalliotunneliin. Ja todellakin se tunneli siis tulee kerrostaloalueen alle. Eli siis mun asunnon alapuolella olevaan peruskallioon porataan tunnelia. Ja se voi olla jo ihan ajatuksenakin monelle niin kuin aika hämmentävä. Ja tässä on sitten kuva sieltä tunnelista, jossa vietettiin noin kuukausi sitten tervajaisia. Eli kun taloissa on harjakaiset, niin tunnelissa on tervajaiset. Ja nyt se on päässyt sitten tervajaisvaiheeseen. Ja tässä on sitten niitä vaikutuksia asukkaille. Tietenkin siellä tärisee, siellä on porausääntä, siellä on paljon pölyä. Siellä lastataan sitä louhetta kuljetetaan. Eli siellä on aikamoinen trafiikki ja se trafiikki aiheuttaa melua ja pölyä. Ja kun tämä halutaan tehdä mahdollisimman tehokkaasti ja että ollaan mahdollisimman nopeasti valmiita ja se haitta-aika jää mahdollisimman lyhyeksi, niin niitä porauksia ja töitä tehdään myös varsinaisen toimistoajan ulkopuolella. Ja se on tietysti sitten niin kuin asukkaiden kannalta kurjaa. No mä sanoin jo tuossa, että viestintää tehdään urakalla näissä, niin tässä on sitten vähän näitä viestintäkeinoja lueteltu. Eli totta kai perinteiset tiedotteet, nettisivut, somekanavat, ne on kaikki erittäin aktiivisessa käytössä. Sen lisäksi meillä on säännöllisesti sekä Lahdessa että Hollolassa, johon tämä tie ulottuu, asukastilaisuuksia. Me ollaan matkan varrella koko aika tässä 2 vuoden aikana opittu enemmän, kuunneltu ihmisiä, että mitkä ne huolenaiheet on. Me ollaan muun muassa pyydetty sen takia meidän asukastilaisuuksiin tärinäasiantuntijoita kertomaan, että kun tulee räjäytys ja kahvikupit tärisee hyllyssä, niin mitä se tarkoittaa. Ja todella niin kuin avoimesti haluttu kertoa ja tarjota tietoa. Me ollaan puhuttu kouluissa, koska nämä liikennejärjestelyt on niin massiiviset, se on ihan niin kuin turvallisuuskysymys. Sitten meillä on tämmöinen tekstiviestipalvelu, jolla myöskin se, koska sehän voi olla aika pelottavaa, jos olet päiväunilla ja jysähtää, niin voit tilata tekstiviestillä ennakkovaroituksen tulevista räjäytyksistä. Ja sitten me ollaan puffattu tämmöistä Lahden karttapalvelua, jossa koko aika niin kuin päivittyy tilanne siitä, että miten niin kuin tiejärjestelyt esimerkiksi Lahden alueella muuttuu. Eli erittäin aktiivista viestintää. No sitten vielä mennään lähemmäksi. Tässä on tämmöinen epämääräisen suttunen kuva, mutta tuon punaisen rinkulan keskellä on väliaikaistiloissa toimiva Launeen koulu. Ja se todella sijaitsee aivan tämän Liipolan tunnelityömaan läheisyydessä. Ja niin kuin sanottu, niin tietysti turvallisuus, siis sekä niin kuin sen niin kuin työntekijöiden turvallisuus, mutta että sitten alueen asukkaiden ja tienkäyttäjien turvallisuus on ihan keskeisiä tavoitteita. Ja meillä oli, niin kuin me huomattiin tuossa niin kuin viime vuonna, että meillä oli niin kuin haaste siinä, että kun meillä oli nämä Facebook ja Twitter ja nettisivut ja meillä oli asukastilaisuuksia ja vaikka sun mitä. Ja mediavierailta järjestettiin erittäin aktiivisesti. Esimerkiksi toi Yle Lahti hyvinkin tiiviisti seurasi tätä tunneliprojektia ja oli niin kuin alueuutisissa telkassa juttuu sun muuta, mutta haastehan on se, että eihän nämä yläkouluikäiset näitä kanavia seuraa. Ei ne todellakaan tule johonkin asukastilaisuuteen kuuntelemaan, anteeksi nyt vaan, mutta väylän insinöörejä tai urakoitsijoiden asioita. Ja me mietittiin, että meidän on niin kuin kuitenkin hirveän tärkeä tavoittaa ne. Ja tätä lähdettiin sitten yhdessä miettimään. Eli haaste oli se, että miten me tavoitetaan nämä Lahden alueella asuvat nuoret. Siinä sitten meidän tiimissä on henkilöitä, jotka tuntee tämän vaikuttajamarkkinoinnin ja sen pelisäännöt ja keinot paljon paremmin kuin minä. Ja yhdessä sitten tiimin kanssa pähkäiltiin, että no, ketä nämä seuraa ja ketä nämä kuuntelee. Ja sitten todettiin, että kyllä ne on nämä vaikuttajapersoonat tuolla sosiaalisessa mediassa. Tämä oli niinku sellainen, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että kun ihan pelisäännöt ei ole ihan hioutunut vielä ja monilla on se mielikuva siitä, että no ne on niitä jotain meikkitutoraalia tai muita, niin miten tämä niin kuin sopii tähän näin. Ja,
Ja sitten kuitenkin niin kun päädyttiin tämmöiseen henkilöön kuin Arttu Lindeman. Ja tuossa alimmaisessa kuvassa lukee, että parisuhdetohtori is back. Ja tämähän on nyt sitä, mikä meitä just mietitytti, että kun autenttisuus on se juttu, niin eihän me voida, niin kun, me sovitaan pelisäännöistä yhdessä tämän vaikuttajan kanssa, mutta ei me tietenkään voida täsmälleen niin kun sanella, että miten hän on ja mitä hän sanoo. Tietenkin nyt täytyy sanoa niin kuin jälkeenpäin, että totta kai kun tämä on, kyse on kaupallisesta yhteistyöstä, niin kyllähän hekin niin kuin tajuu sen, että molempien arvoja täytyy kunnioittaa. Kummankin osapuolen arvomaailmaa täytyy kunnioittaa. Eli se, että me luotetaan siihen, että tämä hemmo tietää, miten se tavoittaa sen oman kuulijakunnan, joita on 175 000. Hänellä on YouTubessa 175 000 tilaajaa ja saman verran Instassa seuraajia. Että hän tietää, miten hänen täytyy nämä asiat kertoa ja miten hän niin kuin vakuuttaa kuulijansa. Ja tämä sitten niin kuin myöskin asiakkaan eli Väylällä oltiin sitä mieltä, että jes, että lähdetään tekemään tätä. Ja asetettiin tavoitteeksi, että me kerrotaan tästä turvallisuudesta koulujen läheisyydessä. Sen lisäksi me ajateltiin, että kun me saadaan näihin nuoriin tämä viesti uppoamaan, että tämä Lahden karttapalvelu on oikeasti hyvä, että siellä on aina se ajantasainen tieto, missä näillä raksoilla mennään, niin nämä nuoret voi sitten viedä sitä viestiä myös kotiin. Ja sitten kolmantena tavoitteena myös oli työnantajamielikuva. Eli Väylä, ihan siinä niin kuin kaikki muutkin isot asiantuntijaorganisaatiot, niin tietysti kilpailee parhaista osaajista ja me katsottiin, että tämä on nyt niin kuin hyvä sauma myöskin niin kuin samalla tuoda esiin sitä niin kuin Väylää erittäin modernina, nykyaikaisena ja mielenkiintoisena työpaikkana nuorille. Ja tosiaan sitten kohderyhmäksi Lahden alueen alle 25-vuotiaat. Mitä me sitten tehtiin? Häsä oikeissa töissä. Kaksivaiheinen somekampanja, jossa meillä oli ensin kaksi tämmöistä noin 10 minuutin YouTube-videota, jossa Arttu sitten oli oikeissa töissä. Eli Arttu tietomallintamassa, kaivinkoneen kyydissä, tunnelia poraamassa, haastatteli koululaisia. Tässä oli vielä semmoinen hauska juttu, että tämä Arttu itse oli käynyt tätä samaa koulua ja itse pelannut siellä samoilla urheilukentillä, jossa hän nyt haastatteli näitä koululaisia. Ja sitten Arttu tutustumassa Lahden karttapalveluun. Ja tässä ensimmäisessä vaiheessa niin kun Arttu jako tätä materiaalia tietysti näillä omilla tileillä, mutta sen lisäksi me jaettiin ne hankkeen Facebook-sivuilla ja sitten myös pienellä panostuksella puffattiin näitä videoita. Missä kanavassa? Fasessa. Joo. Sitten seuraavassa vaiheessa, näillä oli pari viikkoa väliä, niin me valittiin näistä Artun videoista niin meidän mielestä hauskimmat semmoiset puolen minuutin klipit, joista sitten tehtiin somekampanja erikseen. Ja jälleen kerran niin tavoitteena tietysti se, että mahdollisimman moni niin kun tulee sinne hankkeen Facebook-sivuille ja sitten myöskin se, että mahdollisimman moni katsoisi niin kun ne Artun koko pitkät videot. Ja tulokset olivat hyvät. Eli asiakas oli tyytyväinen siihen peittoon, mitä saatiin. Esimerkiksi tuolla hankkeen Facebook-sivuilla oli ihan niin kuin selkeä piikki. Näiden videoiden niin kuin katselu, se miten paljon on katsettu loppuun asti, niin niiltä osin tavoitteet saavutettiin. Haluatko Hanna sanoa jotain? Joo. Ja mietitte nämä toimenpiteet, mutta sitten toisaalta halutaan aina toimia myös hankkeen parhaaksi ja meillä aika ennakkoluulottomastikin ollaan sit valmiita kokeilemaan kaikenlaista. Ja tämä nyt esimerkiksi oli sit tosi onnistunut pilotti siinä mielessä, että justiin lähdettiin niin tällä tavalla ihan aika oikeasti kokeilemaan ja saavutettiin sitten ne kaikki tavoitteet, mitä täällä oli, että
Niinhän meidän kaikki nämä muunkin kanavat, Facebook, Twitter, kyllä, on otettu käyttöön vähän niin kuin ensin kokeilemalla, katsotaan, joo, onko niistä mitään iloa ja sitten vakiintuu ihan normaalistavaksi. Ja tämä oli todella nyt niin kuin väylällä pilotti. On tullut palautetta, että varmasti tehdään toistakin. Jes, Katri tuossa näytti äsken, mulla on enää, Katri, 2 slaidia jäljellä. Don't you worry. Katsotaan, miten käy. Mä voisin tästä. Ihan vaan tiedoksi, että kohta kun lävähtää, niin on sit 6000 tonnia, mikä lähtee. Se on aika monta tonnia enemmän kuin Lindemanin tilillä, mutta sieltä se menee. Tämä oli siis ylivoimaisesti suosituin klippi. Eli nämä oli nyt sitä väylän työnantajamielikuvaa. Joo, kyllä, kyllä. Ja tähän täytyy sanoa vielä, että Arttu Lindeman on itse Lahdesta kotoisin. Joo, just näin. Hyvin valittu vaikuttaja, kun sen paikalliset sitten vet oman kylän poikaan. Kyllä. Siellä hankkeella töissä. What the... Tekniikka. Ihme lapset täällä. Haluatko näyttää sen toisen videon vai ei? Ei sitä tarvii, mennään vaan tohon noin. Siellä oli viimeinen niin kuin tämä. Niin, tässä nyt sitten vaan todellakin autenttinen kommentti Artun videoihin ja kuvastaa nyt juurikin sitä, että tämä on vähän erityyppistä viestintää kuin mihin minä olen pörssiyhtiön korporaatiokommunikaattorina tottunut, mutta tämä on just sitä. Jees. Eli tässä oli tämä ensimmäinen avauspuheenvuoro ja ensimmäinen keissi. Kysy vaan. Kiitos. Mä kysyisin näistä slaideista. Joo, ei kun näähän tulee, matskut tulee. Joo. Ja ne kaikki, se Naton Stratcom-tutkimus, samaten kuin se Ruotsin puolustusvoimien tutkimus, ne on kaikki julkisia linkkejä, eli ne löytyy kyllä, esimerkiksi toi Wired-lehti, jenkkiläinen lehti, on niinku tehnyt niistä storia, mutta tosiaan tämä setti tulee kyllä jälkikäteen jakoon. All right, sitten on lauteille seuraava potilas. No näyttele joo, se puolestaan. Voi olla. Voinko mä naputella tostakin? Voit. Niin just. Hei, hyvää huomenta kaikille myös mun puolesta. Toivottavasti mun ääni kuuluu sinne taakse. Mä oon pahoillinen, mulla on vähän tämmönen joku kesäflunssa tai joku allergia, että mä varmaan vähän yskin ja pärskin, että älkää pelästykö, mä yritän olla täällä hengissä. Susa Valvio on siis mun nimi, mä tuun MTV:ltä, toimin siellä markkinointi- ja viestintäjohtajana. Ja tausta ehkä sen verran, että vähän yli 20 vuotta, aina kun sen sanoo ääneen, niin tajuaa kuinka vanha on, on tehnyt markkinointi- ja viestintää erilaisissa yrityksissä eri toimialoilla. Tulin vajaa vuosi sitten MTV:lle tuolta Suomen IBM:ltä, tein aika pitkänkin uran tuolla IT-alan puolella, vedin siellä Suomen IBM:n markkinointi- ja viestintää. Eli siellä B2B-puolella ja sitten on tuolla B2C-puolella aikaisemmin ollut muun muassa rakentamassa tämmöisen korealaisen automerkin kuin Kiian kasvutarinaa Suomessa. Mutta nyt tosiaan tuolla median puolella ja mun päävastuullani on muun muassa nämä brändit. Meidän siis värihän on punainen. Se on niinku tämän värinen. Tästä tulee mielenkiintoista. Niin siellä tutut brändit varmaan, ei käydä niitä sen enempää läpi, varmaan kaikille tuttu. Ehkä sieltä toi MTV oikealta toinen, se voidaan nostaa. Eli entinen katsomopalvelu on nykyisin MTV-palvelu, eli se ilmainen suoratoistopalvelu, missä löytyy paljon sitä meidän sisältöä, ja maksullinen suoratoistopalvelu sitten C-more. Brändien lisäksi mun vastuulla on meidän ohjelmiston niin kuin sisältöjen lanseeraus, niiden markkinointi, viestintä, PR, sitten vielä B2B-markkinointi ja yritysviestintä. Aika laaja niin kuin kattaus, mutta mä olen henkeren veren niin kuin tiimi-ihminen, mun mielestä kukaan ei oikein saa mitään aikaiseksi yksin.
Ja mulla on semmoinen vähän yli 20 henkilön tiimi, kenen kanssa tehdään sitten mahtavia asioita, luodaan niitä ilmiöitä, joilla sitten vaikutetaan suomalaisiin ihmisiin. Ja mitä mulla oli tarkoitus tänään nyt teille nopeasti puolen tunnin aikana puhua, siellä markkinoinnin, viestinnän ja muut sanan välillä on sydämiä, jos ne sinne näy, niin mulla on tämmöinen vähän semmoinen lempilapsi puhua tällaiset niin kuin markkinoinnin ja viestinnän avioliitosta, ja itse asiassa on ehkä vielä enemmän tämmöisestä moniavioliitosta kaikkien muiden liiketoimintayksiköiden kanssa. Mä näen niin kuin siellä paljon sellaisia vieläkin monissa yrityksissä petrattavia asioita. Sitten mä käytän tietysti MTVtä vähän esimerkkinä siihen, että mikä meille niissä ilmiöiden rakentamisessa on tärkeää ja miksi me niitä rakennetaan. Ja sitten puhutaan vielä vähän liikkuvasta kuvasta, mitä äskenkin tuossa nähtiin, mikä on tällä hetkellä sellainen niin kuin räjähdysmäisemmin kasvava niin kuin viestimisen muoto. Ja vaikka mä tuun niin kuin TV-yhtiöistä, niin en puhu siitä sen takia, vaan se koskee kyllä ihan meitä kaikkia markkinoja viestiä tänä päivänä. Mutta mennään sitten siihen, laitetaan noin kaikki pallot näkyviin. Mä oon tähän listannut ehkä perinteisesti niin markkinointiin ja viestintään niin kuin liittyviä asioita, mitä mun tiimi ja mitä me niin kuin työssämme tehdään joka päivä. Ja mä itse koen vahvasti tämän niin kuin markkinoinnin ja viestinnän yhdessä tekemisen ihan äärettömän niin kuin tärkeänä. On totta kai omia lainalaisuuksia vaikka pörssiyhtiössä erilaisissa tiedottamisissa näin, mutta pääsääntöisesti kun markkinointi ja viestintä on sitä menekin edistämistä, se on eräänlaista myyntityötä, niin se markkinoinnin ja viestinnän yhdessä tekeminen on ihan ehdoton. Esimerkiksi meidän duunissa, niin se mitä meillä tapahtuu vaikka yritystasolla, vaikka kriisiviestinnässä, niin meidän pitää ymmärtää, että sen pitää ulottua meidän sen hetkisen asiakkuusmarkkinoinnin toimenpiteisiin tai vaikka lanseerattaviin kampanjoihin. Et me ei voida ikään kuin, poissulkea asioita, vaan sen yhteistyön pitää olla saumatonta ja sen kommunikoinnin pitää olla todella, todella saumatonta. Ja sen lisäksi, että niin kun markkinointi ja viestintä luonnollisesti tekee yhdessä työtä, niin se ehkä se moniavioliitto tulee sitten siitä, että kun se markkinoinnin tekeminen on hyvin liitoksissa sinne eri liiketoimintayksiköihin, niin me pystytään tavallaan se koko markkinoinnin suunnitelma ja koko se markkinointi liittämään paremmin siihen koko liiketoiminnan strategiaan, luomaan aina parempia niin kuin planeja ja tekemään aina paremmin planeja. Ja yksi mikä on tärkeä, niin kuin tavallaan sillä paremmalla yhteistyöllä sen liiketoiminnan kanssa me pystytään niin kuin sitouttamaan ne firman ihmiset kaikki puhaltamaan siihen samaan hiileen. Se tekee meidän omastakin työstä paljon helpompaa. Ja sen lisäksi niin kuin esimerkiksi meillä ne onnistumisen mittarit tulee hyvin pitkälle sieltä liiketoiminnan tuloksista. Eli kaikki, miten meidän kanavat suorittaa, miten meidän palvelut suorittaa. Meidän KPI:t on hyvin pitkälle tosiaan sieltä liiketoiminnasta, jotka sitten niin kuin auttaa meitä niin kuin mittaamaan myös sitä markkinoinnin työtä. Yhtenä esimerkkinä esimerkiksi meidän niin kuin ohjelmalanseerauksissa, niin me mitataan niiden ohjelmien tunnettuutta hyvin vahvasti. Eli me aloitetaan noin kuukausi ennen kuin ohjelma lanseerataan, eli ohjelman ensimmäinen esityspäivä tulee. Me aloitetaan kampanjat ja mitataan, että kuinka hyvin suomalaiset ihmiset sen ohjelman tuntee, että se ohjelma on tulossa esimerkiksi TV:stä ulos. Ja sen 4 viikon aikana sillä säännöllisellä mittauksella sen tunnettuuden pitää niin kuin päästä tietylle prosenttiyksikkötasolle, jotta ikään kuin se korreloi siihen tulevaan katseluun. Ja jos se tunnettuus ei kehity sitä mukaan, niin me optimoidaan sitä kampanjaa sitten saman tien. Ja me tehdään tätä valitettavasti, ainahan ei kampanjat mene niin kuin maaliin, aina pitää ottaa riskejä, jotta voi tulla isoja onnistumisia, mutta tärkeää on se, että sä pystyt sen kampanjan aikana luonnollisesti sitten tekemään niitä muutoksia. Datan hyödyntäminen ylipäätänsä on ihan mahtava asia, koska sehän tekee meistä kaikista markkinoinnista ja viestiöistä niin kuin parempia ammattilaisia tänä päivänä. Ei pelkästään katsota, miten ne KPIt menee, mutta me tiedetään, että mitä menestyneempi tai tunnetumpi brändi, niin sitä kovempi ikään kuin se kysyntä on. Sillä brändin mittaamisella ja sen vaikutuksella liiketoiminta on ehdottomasti myös tärkeä rooli. No,
Meillä sitten, niin kuin varmasti teillä kaikilla yrityksissä, niin digitalisaatio ja teknologian kehittyminen on varmasti aiheuttanut erilaisia murrostilanteita. Meillä se murros on siitä, että tässä itse asiassa lukee nyt niin väärinpäin, että tässä pitäisi lukea katsojasta kuluttajaksi. Nyt mulla meni ihan pasmat sekaisin. Katsoi kuluttajasta. Se on se mun flunssa, joo. Näin sitä, kun ilta myöhään näitä. Niin, just näin. Se, että sitä TV:tä kulutetaan, me puhutaan tämmöisestä Total TV-termistä. Ja Total TV-termi tarkoittaa, että se TV:n katsominen tänä päivänä ei ole pelkästään ton näköistä TV-ruutua, vaan se on nimenomaan hyvin paljon eri päätelaitteilla tapahtuva. Keskimäärin talouksessa on tällä hetkellä 5 eri päätelaitetta, millä TV-sisältöjä kulutetaan. Se katsoja on meille aivan siellä ytimessä ja keskiössä. Meidän missio on viihdyttää jokaista suomalaista ajasta ja paikasta riippumatta. Ja näin ollen se sanelee meille hyvin pitkälle erilaiset tavoitteet, mitkä koskee koko meidän liiketoimintaa. Olet sitten B2B-myynnissä tai olet sitten maksu-TV-liiketoiminnassa tai sitten tämän meidän normi-lineaari-TV-liiketoiminnassa. Meidän tehtävä markkinoissa viestinnässä on rakentaa niitä ilmiöitä, joilla me tehdään sit sitä vaikuttamista suomalaisiin. Se ilmiön syntyminen lähtee tietysti hyvin markkinoiden ja viestinnän eri toimenpiteistä liikkeelle. Lähdetään rakentamaan erinäköisiä kampanjoita, joissa sitten vaikutetaan monikanavaisesti ihmisiin. Meille TV-rooli on luonnollisesti meidän omassa viestimisessä tosi tärkeä. Vaikka tässä vähän aikaisemmin viitattiin, että sitä TV:tä ei niin paljon enää tänä päivänä katseltaisi, niin sitä katsellaan edelleen kuitenkin 2 tuntia 45 minuuttia päivässä. Se on viimeisen 10 vuoden aikana vähentynyt vain 5 minuuttia. Ja itse TV-ruudun käyttö on suurempaa kuin koskaan. Sitä katsotaan noin 3,5 tuntia päivässä. Onko tämä niin kaikki TV tai lineaarinen TV, tämä 2 tuntia 45 minuuttia on lineaari TV, okay. ja sitten kun katsotaan se 3,5 tuntia, niin siihen tulee kaikki suoratoistopalvelut, YouTubet, kaikki. Koska isolta ruudulta halutaan kuitenkin nähdä sitten niin kuin asioita. Mutta ilmiön rakentaminen ei koskaan onnistu niin, että tehdään vaan hyviä markkinointikampanjoita ja yritetään vaikuttaa. Me tarvitaan siihen se katsoja tai se kuluttaja. Eli siinä vaiheessa se ilmiö lähtee vasta niin kuin se ilmiö syntyy ja lähtee ilmiöitymään, kun me saadaan ikään kuin se kuluttaja aktivoitua, jotta se tulee niihin jokapäiväisiin kahvipöytäkeskusteluihin ja niin työpaikalla kuin työpaikan ulkopuolella ja sitten siitä keskustellaan paljon sosiaalisessa mediassa. Eli meidän tekeminen on vaikuttamista nimenomaan niihin ihmisiin, jotta me voidaan sit sitä ilmiötä lähteä rakentamaan. Ja se Total TV, niin kuin tuossa äsken mainitsin, se on meillä kaikilla se tavoite, ei ainoastaan markkinoissa viestinnässä, myös kaikissa meidän sisältöhankinnoissa. Ja sitten se yleisön tuntemus, kun se katsoja ja se kuluttaja on siellä keskiössä, niin meidän pitää myös niin kuin tietää, että mitä ne ihmiset haluaa katsoa ja miten ne haluaa sitä katsoa. Pari esimerkkiä sitten ilmiöistä. Sinänsä herkullinen ja ehkä helppokin aihe, niin kuin, tai suhteellisen helppo aihe ilmiöittää. Itsessään jo tosi iso, varmasti kaikille äärimmäisen tuttu MM-lätkän kulta, toukokuulta. Ja ihan mahtava joukkuesuoritus Suomen tiimiltä. Yksi me varmasti tämän kevään isoimpia puheenaiheita tavoitti TV:n kautta melkein 90% kaikista suomalaisista. Ja 7 katsotunta ohjelmaa keväältäkin niin oli joko lätkää tai lätkää liittyviä kisastudioita. Sinänsä meidän tehtävä, joukkueelle kaikki kunnia, koska he sen kulla siellä pelasi, meidän tehtävä oli tietysti tuoda tämä Suomen kansalle niin kuin katsottavaksi. Ja ehkä se, missä se nousi isommaksi ilmiöksi, oli se hetki, kun Arttu Viskari ja tämä DJ Ilk pyysi meiltä, että saako he käyttää tätä Antero Mertarannan selostusta biisiin, josta tuli tämä Löikö mörkö sisään. Ja me annettiin sitten toki lupa, koska me ymmärrettiin, että tässä on se hetki, milloin tämä voi sitten kasvaa vielä massiivisesti tavallaan isommaksi. Ja siitä se mörkö sitten lähti syntymään ja olisi kiva kuulla teiltäkin, mitä kaikkia mörkötarinoita te olette kuullut, koska mä oon kuullut jäätelöauton soittavan Löikö mörkö sisään -biisiä, eikä sitä omaa tunnaria, ja paikallinen City Market myy mörköpihvejä ja tietysti on kaikki mörkömukit ja
Twitteri oli täynnä kaikkia kivoja mörkölainauksia, mutta siitä syntyi ehkä se sitten se sellainen niin kuin isompi, vielä isompi ilmiö, mitä jääkiekko tietysti itsessään jo on. Toinen meille sellainen tavallaan herkullinen tämmöinen Total TV-ilmiö, onko tämmöinen kuin Love Island Suomi teille mahdollisesti viime syksyltä tuttu. Eli kyseessä oli tämmöinen rakkaus reality, missä nuoria miehiä ja naisia vietiin tuonne Espanjan villaan ja yrittivät löytää sieltä toisilleen parin. Meidän vastaanotto, tämä oli täysin uusi niin kuin formaatti Suomessa. Me tiedettiin, että sisällöllisesti tässä on tavallaan opetettavaa suomalaisille. Ensimmäiset jaksot, kun tuli ulos, niin media mottasi meidät täysin, että hei, ei täällä anneta näille viinaa ja näin täällä. Niin kun, tästä ei ole mitään puheenaihetta, tässä ei synny mitään katsottavaa, että miksi niin kuin tällaista. Mutta me ei oltu lyhytnäköisiä, vaan luotettiin siihen, että opetetaan se katsoja katsomaan, että me uskotaan, että tämä lyö läpi, koska tämä on lyönyt muuallakin maailmassa todella hyvin läpi. Tämä taitaa olla tällä hetkellä maailman suurin tämmöinen rakkausreality. Mikä meille tavallaan nosti sen isommaksi ilmiöksi oli se, että me niinku tavoitettiin nuoret naiset. Ne on niinku varsinkin TV-puolella niinku se hankalin kohderyhmä. Ja uskoisin, että myös TV:n ulkopuolella, että kun sä tavoitat ne alle 25-vuotiaat nuoret naiset, niin se on se vaikuttajaryhmä, että sen jälkeen muut lähtee seuraavana vedessä. Tietysti oli erilaisia applikaatioita, millä saatiin tämä sisältö elämään myös sit sen ohjelman niinku esityksen ulkopuolella. Ja nämä kaikkihan oli tuntemattomia suomalaisille ennen kuin ne meni taloon, mutta sieltä esimerkiksi Veera oikealta kolmas tuli ulos ja hänellä oli jo 50 000 IG-seuraajaa siinä vaiheessa. Eli heistä kasvoi myös sitten tämmöisiä nykyisiä sosiaalisen median isoja vaikuttajia tuolla talossa ollessa. Ja tämmöinen jatkuvajuoniset sarjat tietysti ruokkii sitä, että niitä katsotaan digitaalisesta palvelusta. Ja loppupelissä se meidän median mielestä heikkous kääntyikin sitten täysin meidän vahvuudeksi, kun tämä sarja tuli ulos tai kun päättyi. Eli me saatiin medialta palautetta, että miten mahtavaa, että tuotiin tämmöinen niin kuin freshi reality, missä ei läträtty sillä viinalla, ei ollut niitä myötähäpeen tunteita, vaan nähdyttiin aidosti se puoli suomalaisista nuorista, miten fiksuja he ovat ja millaisiin keskusteluihin he pystyy käymään siellä, kun he juttelee tunteistaan ja minkälaisessa parisuhteessa he haluavat olla. Mutta se niistä ilmiöiden esimerkkeistä, pari ehkä semmoista taustafaktaa sit siihen, mitkä vaikuttaa paljon meidän tekemiseen. Dagmar on meidän mediatoimisto ja täällä puhuttiin myös siitä yksilöimisestä ja personoinnista, niin se on itsestäänselvyys meilläkin, kun me tehdään sitten kohdennettuja niin kuin markkinin ja viestinnän toimenpiteitä. Tämä on tämmöinen, Dagmar on teettänyt siis tämmöisen ihmisen, niin kuin henkilön päivämediakäyttötutkimuksen viime vuoden puolella, ja 64% suomalaisista nimenomaan haluaa niitä tuotteita ja palveluita, jotka on suunniteltu sitä omaa mieltymystä varten. Ja tietenkin tämä on meille niin sisällön hankinnoissa kuin sitten meidän viestimisessä niin äärimmäisen tärkeä asia, mikä pitää ottaa huomioon. TV:n kautta me saadaan isosti, nopeasti, vaikuttavasti tavoittavuutta, mutta sitten kohdennettavuus tehdään sitten muilla keinoilla. Sitten tietysti alkaa tulla jo vähän tavaran ja tiedon määrästä aiheutuu pientä tuskaa. 46% sanoo, että on vaikea tehdä valintoja tuotteiden ja palveluiden välillä, koska vaihtoehtoja on liikaa. Tässä tietysti kannattaa nimenomaan miettiä, että sillä omalla tarinankerronnalla on varmasti semmoinen niin kuin mieleen jäävä niin kuin tunnetila. Ja 55% sanoo, pyrkii vähentämään seurattavien medioiden määrää, jotta voi keskittyä itselleen kiinnostaviin aiheisiin, jolloin sitten sillä omalla ikään kuin sillä brändillä ja sillä tunnettuudella, sillä mielikuvalla ja top of mindilla on tosi tärkeä merkitys, jotta säilytään siellä niissä käytettävissä medioissa, mitä suomalaiset käyttää. Ja sitten kuluttajalla on enemmän tänä päivänä valtaa kuin koskaan. Arttu Lindeman oli tosi hyvä esimerkki. Vaikuttajamarkkinointi, vaikuttajaviestintä on varmasti yksi niistä tällä hetkellä niin kuin kasvavimmista ja tehokkaimmista keinoista vaikuttaa. Tässä tutkimuksessa joka neljäs suomalainen tekee ostopäätöksen muiden kuluttajien kommenttien perusteella. Mä oon nähnyt myös tutkimuksia, missä on sanottu, että 70% ihmisistä tekee jonkinnäköisen niin kuin,
ei ehkä rahaa vaativa, mutta jonkinnäköisen päätöksen esimerkiksi katsoa vaikka TV-sisältöjä. Ja se on jo tosi, tosi iso määrä. Ja ollaan sitten B2B-puolella tai B2C-puolella, niin tietysti vaikuttaminen voi olla vähän erilaista, mutta liikkuvan kuvan avulla tietysti pystyy luomaan hyviä tunnetiloja. Meillä on kaupallinen yksikkö nimeltään Next, ja sieltä on meillä henkilö Freija paikallakin täällä. Ja me ollaan tehty B2B-puolella tämmöisiä extreme marketing-videoita, eli tämmöisiä vähän niin kuin referenssivideoita, ja tehty ne niin kuin hyvällä huumorilla, ja mä näytän niistä teille nytten yhden. Tänään mennään Chääreporille. Ja koska asiakas on nähnyt kaikki maailman kolkat, niin nyt mennään sellaiseen paikkaan, missä aurinko ei paista. Terve! Moi! Mä oon kuullut, että teillä on upea neukkari tuolla alhaalla, niin pidetäänkö palaveri siellä? Joo, mikä siinä? No niin, tänne päin. Ja nyt sitten mun täytyisi peittää vielä sun silmä. No johan. Nyt saa avata silmä. Oi, oi! Varmaan tipahdettiin yksi kerros liian alas, mutta kerrotko vähän yhteistyöstä MTVn kanssa? Mitä tavoitteita teillä oli? Vuoden tärkein myyntiaika oli tulossa, niin brändin tunnettuus piti varmistaa ja meidän piti varmistaa meidän brändin top of mind. Verkkosivuston kävijämäärää piti kasvattaa. Ja mitä me siihen teille keksittiin? Meille oli tärkeintä tavoittaa tosi iso kohderyhmä, isot massat ja meille tärkeä yleisö, lapsiperheet, niin putous oli siihen paras mahdollinen ratkaisu. Minkälaisia tuloksia me saatiin? Tuloksia saatiin aikaan. No siis kaikki kampanjoiden niin kuin yhteistyölle asetetut tavoitteet, niin ne ylitettiin. Lauantaisin niin esimerkiksi tuplattiin meidän verkkotrafiikki. Oho! Ja sitten yli 12 000 uutta uutiskirjatilaajaa saatiin kampanjalla aikaiseksi. Että joo, myös brändin tunnettuus lähti selvään nousuun ja se on myös säilynyt. Miten yhteistyö näin muuten MTVn kanssa sitten sujuu? Siis tää oli kyllä tosi helppo paketti kokonaisuutena. Ihan oikeesti avaimet käteen. Ei tarvinnut hirveesti tehdä, niin maikkari hoiti koko homma alusta loppuun. Hauskat hetket koko perheelle tarjoaa Chääreport. Tässä oli vielä loppuun näitä yhteistyötä. Tai mitä elementtejä siihen yhteistyöhön kuuluu. Freija on siellä paikalla, voi kertoa enemmän, hän edustaa Nextiä meillä. Sinä voit osallistua kilpailuun, jos te voitte voittaa koko perheen ulkomaan matkan Chääreporin piikkiin sekä liput tänne putouksen live-lähetykseen. Ja meillä taitaa olla spotti.fi-sivulla enemmän näitä vielä muidenkin firmojen te kanssa tehtyjä. Sitten vielä pari sanaa siitä liikkuvasta kuvasta. Luin, että vuoteen 2020 mennessä niin 80% nettiin ladattavasta materiaalista tulisi olemaan videota, eli liikkuvaa kuvaa. Ja tällä hetkellä taitaa jo 70% kaikista sisältömarkkinoista netissä niin olla liikkuvaa kuvaa. Ja videon parissahan vietetään tosi paljon tänä päivänä aikaa. Mä kuulin eilen tällaisen vertauksen, että olikohan se nyt jenkki vai britti, mutta niin kun tämmöinen niin kun teini-ikäinen nuori käyttää videota 48 tuntia vuorokaudessa videoiden parissa. Eli tarkoittaa varmaan aika monta useampaa päätelaitetta yhtä aikaa, koska ainakaan mun vuorokauteen ei ole niin paljon vielä tunteja mahtunut, vaikka välillä sitä toivoskin. Mutta liikkuva kuva on varmasti kaikille meille tietysti tietyllä tapaa itsestään selvää, että se vetoaa tunteisiin, siellä on niinku se tarina, se jättää sen muistijäljen, se tekee niinku sen palvelun tai sen asian huomattavasti enemmän tutuksi. Ja tutkimusten mukaan se selkeästi myös niinku lisää sitä konversioita, eli se aktivoi ihmisiä toimimaan. Tuossa on vielä lyhyesti lukuja. Tämä on Kantarin tutkimuksesta, kuinka video tavoittaa ja miten sen parissa viihdytään pitkään. Tuolla noi pallon koot on aina se osuus siitä mediaan käytetystä ajasta. Ja mitä oikeammalla, niin se on se ajankäyttöpäivässä ja sitten tavoittavuuspäivässä. Eli sosiaalinen media,
TV ovat siellä ylhäällä, TV ja netti-TV siellä tavoittavuudessa ja radio ja radiokin suhteellisen hyvin. Videon kulutukset 90% suomalaisista tavoitetaan päivässä ja osuus sit median käytöstä ajasta on 40%. Kasvaa kasvamista. Ja ehkä tähän loppuun vielä yksi video. Mä en tiedä, oliko teistä moni tuolla Screenforce Dayssä aikaisemmin tässä keväällä. Se on tämmöinen TV-alan tai TV-yhtiöiden liitto, voisiko sanoa näin. Yksi brittipuhuja näytti sellaisen videon, mikä mun mielestä hyvin kuvaa sitä, että minkälaisia tunnereaktioita se video voi parhaillaan aiheuttaa. Mulla on jo nenäliina täällä valmiina. Mut se on tällainen. All my little plans and schemes, lost like some forgotten dream. Seems like all I really was doing was waiting for you. Just like little girls and boys playing with their little toys. Seems like all we really were doing was waiting for love. Don't need to be tämmöisen brittiläisen tavaratalon herkkä versio joulumyynnistä. Mutta kiitos. Mun osuus oli siinä. Mitä olisiko kysyttävää? Minkälaisia asioita? Mulla olisi yksi kysymys. Mä mietin tuossa, oli toi putousesimerkki ja Chairbori-yhteistyö ja sitten kun näitä muitakin eri formaatteja on, jossa sitten ollaan erilaisten julkisten kanssa tekemisissä niin kuin brändit yhdistyy ja sitten nämä julkimot, niin joitakin tämmöisiä niin kuin ikäviäkin keissejä on ollut, niin millä tavalla te niin kuin varaudutte? Mulla tuli heti tämmöisenä vanhana pörssiviestinä kriisiviestintä mieleen ja sullakin oli siellä pylpyrässä se kriisiviestintä, niin miten te niin kuin tämmöisistä asioista puhutte näiden, niin kuin näissä tapauksissa? Miten te varaudutte? Puhutaan julkisuuteen vai puhutaan esiintyjien kanssa niin, tavallaan nimenomaan, kun mietitään sitä ohjelmaa ja ajatellaan vaikka näin, että siellä on näitä, no vaikka miksei vaikka Love Islandinkin tyyppejä ja sitten okei, se taitaa on, niin joo, niin että jos he joutuu jollakin tavalla julkisuudessa joihinkin törttöilee, tapahtuu jotain, tulee ikäviä lööppejä, niin millä tavalla niin kuin tällaisia asioita? No, pääsääntöisesti tuotantoyhtiöt tekee niin kuin nämä esiintyjäsopimukset meillä, että meillä ei tavallaan ole se suora, sillä tavalla se suora niin kuin puheyhteys tai semmoinen niin kuin vaikuttamisen yhteys. Mutta totta kai on vähän riippuen tuotannoista. He ovat yksityisiä ihmisiä tietysti siellä ja monella heillä saattaa olla joku manageri tai joku muu, joka hallinnoi näitä asioita. Mutta meillä on tapauksia tai tilanteita, missä me niin kuin ihan siis henkilökohtaisesti konsultoidaan ja autetaan erilaisissa tilanteissa.
Meillähän on siis yli 70 esiintyjä kaiken kaikkiaan. Ja on tiettyjä tuotantoja, missä me käydään etukäteen puhumassa. Tanssitähtien kanssa on yksi sellainen, että jos et ole vielä ihan se iso julkis, niin se voi yhtäkkiä yllättää, kun sua kattookin 1,5 miljoonaa suomalaista joka sunnuntai. Ja tiedetään yksi nimeltä mainitsematon lehti Suomessa, joka tykkää kytätä sit tuolla pusikoissa ja tehdä niitä ikäviä ja ilkeitä juttuja. Ja Putoksenkin osalta meillä on paljon sellaisia, että kun on niin tavallaan valtava se katsojakunta, he kasvaa niin isoksi julkikseksi ja kiinnostaa sitten tiettyjä medioita varsinkin, niin se on ehkä semmoista niinku case by case -tyyppistä niinku sparrasta. Mutta nyt kun mainitsit tuon Love Islandin, niin se oli meille kanssa uusi formaatti, kun me ei tiedetty, että minkälaista tyyppiä sinne taloon menee, ja tehtiin todella hyvät niinku kriisiviestinnän suunnitelmat. Et me tehdään ennakkoon aina, että pystytään, kriiseihin ei tietenkään pystytä aina täysin varautumaan, mutta tehtiin suunnitelmat, että mitä siellä voisi tapahtua. Ja meillä oli ihan mielettömästi erilaisia skenaarioita, mutta sitten tapahtui yksi, mikä ei kellekään ollut tullut meistä mieleen, kun se lähetettiin Espanjasta, se tiedosto piti tuoda Espanjasta, sitten sattui ja tapahtui kaiken näköistä, että sitä ei saatu, niin me ei saatu sitä ulos TV:stä sinä päivänä, kun se piti tulla. Ja siitä tuli sitten kriisi sinä päivänä, että tietysti sitten siitä yleisö vähän suuttui ja iltapäivälehdet soitteli ja muuta. Mutta hyvä tietää, eli teillä on niin kuin siihenkin, olette miettinyt ja on koneisto toimii on, siinä. Ehdottomasti. Tuetaan ja autetaan sitten näitä meidän esiintyjiä ehdottomasti sen mukaan. Ja hirveän usein ne keissit on niin erilaisia. No todellakin. Ja just todellakin se, että kun sinne tulee ihmisiä, jotka ei ole tottunut siihen, niin voi vaan kuvitella, että se vyöry voi olla niin kuin lyödä kasvoille aika pahasti. Ja todellakin. Siinä voi mennä sormisuun. Todellakin. Ja se voi olla ihan vaikka hyvinkin ahdistavaa sitten se tietynlainen julkisuus. Kyllä. Jees. Vielä on mahdollisuus kysymykselle. Mites, jatketaanko me eteenpäin vai onko syytä pitää breikkiä tässä? Katson yleisöön. Jatketaan vaan. Jes. Kiitos. Eikä sitten. Kiitos, Susa. Yes. No niin, huomenta tai hyvää aamupäivää myös minunkin puolestani. Eli mun nimi on Laura Pääkkönen ja mä edustan täällä tänään Bonfire Agency-nimistä B2B-vaikuttajamarkkinoinnin toimistoa. Ja miksi naks? Oliko tää tota? Nyt meni. Okei. Okay. Pitäis mun osoittaa jonnekin tiettyyn suuntaan? Okei, no tehdään näin. Hyvä. Mä kävelin. Tänne kainaloon. Naks. Ihan parilla sanalla minusta ennen kuin mä menen sitten tähän meidän päivän aiheeseen, eli B2B-vaikuttajamarkkinointiin. Niin me ollaan perustettu Bonfire Agency tuossa 2018 alussa mun kahden yhtiökumppani Maria Sillanpään ja Joonas Villasen kanssa. Tällä hetkellä meitä on nytten 6 plus sitten meidän kesäharjoittelija. Ja mun oma tausta on tuolla business to business myynnissä ja markkinoinnissa, eli mä oon tehnyt 15 vuotta suunnilleen valmistumisen jälkeen sitten. Mä oon niin nuori vielä, kyllä. Niin siitä voi suunnilleen sitten laskea, että minkäs verran niitä kilometrejä on takana. Tämä on mun toinen yritys, tämä Bonfire Agency. Mä oon aikaisemmin tehnyt enemmän social selling-valmennuksia ja valmentanut yli 100 organisaatiota siihen, että miten modernin myynnin työkaluja ja toimintatapoja otetaan käyttöön yrityksissä. Mutta katsotaan vähän enemmän Bonfirea. Meidän Bonfire-toimisto tai ekosysteemi koostuu oikeastaan kahdesta liiketoiminta-alueesta. Eli meillä on tämä meidän agencyn puoli, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että siellä me tehdään meidän kaupalliset yhteistyöt meidän asiakkaiden ja vaikuttajien kesken. Sitten meillä on tämä bonfire.fi Business Media, missä tällä hetkellä meillä on jo 140 bisnesvaikuttajaa Suomen liike-elämän eri huippupaikoilta jakamassa omia kirkkaita tulisia näkemyksiä siitä, että miten sitä omaa toimialaa kannattaa viedä eteenpäin, mitkä on ne trendit ja mitä se tulevaisuus tuo tullessaan. Löytyy podcasteja, videoita, artikkeleita. Mikäli et ole vielä käynyt tutustumassa, niin kannattaa käydä tsekkaamassa bonfire.fi Business Media. No mitä se B2B-vaikuttajamarkkinointi sitten on?
Täällä on nyt viestinnän ja markkinoinnin ammattilaisia tila täynnä, niin uskon, että vaikuttajamarkkinoinnista aika monella on jonkin näköinen kuva. Vaikuttajamarkkinointia on tehty Suomessa onnistuneesti jo vuosia, mutta enemmänkin siellä kuluttajapuolella. Ja silloin ehkä tänä päivänä semmoinen tyypillinen käsitys voisi olla se, kun mäkin asiakkaiden kanssa keskustelen tästä, että kuluttajapuolella on ne lifestyle-blokkarit, heidän kanssaan tehdään kaupallisia yhteistyötä, kenties Instagramiin, suunnitellaan yhteistä reseptiikkaa, jos on elintarvikebrändistä kysymys. No miten me viedään tämä kaikki sitten B2B-puolelle, missä me toimitaan pääasiassa? Näin. Ja mä määrittelen sen näin, hyvinkin yksinkertaisesti. B2B vaikuttaa markkinoinnissa, yritys tekee kaupallista yhteistyötä business-vaikuttajan kanssa, tavoitteena lisätä myyntiä tai sitten vahvistaa sen brändin tunnettuutta. Näin tiiviisti paketoituna. Ja miksi sitten ylipäätään aloittaa vaikuttajamarkkinointia, puhutaan nyt B2C tai B2B vaikuttaa markkinoinnista, niin tämä on tietenkin se yksi syy. Eli tämmöinen perinteinen yritysviestintä on meidän näkökulman mukaan ollut jo pitkään lamassa. Ja mitä me tällä tarkoitetaan, niin se, että se korporaatiosta tai yrityksestä käsin lähtevä viestintä, niin se tarttumapinta siihen on saattanut olla vähän hankala. Ja mehän halutaan keskustella, varsinkin kun me ollaan näissä sosiaalisen median kanavissa, on ne sitten ammatillisia kanavia, kuten LinkedIn, Twitter tai muut kanavat, niin kyllähän me halutaan keskustella ihmiseltä ihmiselle. Ja kaikki me, sinä, me ollaan meidän omalla äänellä, persoonalla, kasvoilla niin paljon mielenkiintoisempia kuin ne brändit tai sitten se keskustelu ylipäätään niiden brändilogojen takaa. Ja sen takia mun henkilökohtainen missio on vuosien ajan ollut kaikkia kannustaa olemaan aktiivisempia ammatillisessa sosiaalisessa mediassa, jakamaan sitä omaa osaamistaan, koska se on palvelua sille sun verkostolle ja mahdollisesti myös sun asiakkaille. Mä luulen, että tää on ehkä se Susan mainitsema luku. Sä hait vähän tätä. Tää on se Nielsenin tutkimus, joka on jo 2015 julkaissut, eli ensimmäisiä, kun puhutaan vaikuttajamarkkinoinnista. 77% ihmisistä on valmiita kokeilemaan tuotetta tai palvelua, jos sitä semmoinen samaistuttava, vertainen suosittelee. Ja mä näen, että tämä toimii ihan samalla tavalla myös B2B:ssä. Toki se iso ero, nyt kun tullaan B2C:hen ja B2B:hen, niin ostettava tuote tai palvelu on paljon monimutkaisempi, kompleksisempi, ostoprosessit on pitkiä ja verrattuna taas sitten kuluttajatuotteisiin yleensä. Mistä päästäänkin siihen, että miten löytää ne oikeat vaikuttajat. Muutama kuukausi sitten takaperin heitin kysymyksen LinkedIniin, että okei, että jos et ole ostanut vielä vaikuttajamarkkinoinnin palveluita näin markkinoijan näkökulmasta, niin mitkä on ne suurimmat syyt ja esteet siihen, että et ole vielä kokeillut vaikuttajamarkkinointia? Ja ne suurimmat hankaluudet liittyi ylipäätään siihen vaikuttajan valintaan. A, mistä mä löydän niitä vaikuttajia, bisnesvaikuttajia, mistä mä löydän just meille sen oikein. Ja tietenkin myös tämä hinnoittelu- ja palkkiokysymys. Lisäksi tuli erinäiset sopimuskuviot, mistä puhuttiinkin tässä sitten Jarkon kanssa aamulla vaikuttajamarkkinoinnista. Tuossa vaihdettiin pari sanaa ja siitä, että miten tärkeää on se, että vaikuttajien kanssa sovitaan ihan konkreettiset sopimukset ja myöskin, että merkitään palkkioista, yhteistyöstä, tavoitteista ja mittareista lähtien kaikki. No, vaikuttajamarkkinoinnin eroista mä laittasin ne kolmeen osaan. Eli vaikuttaja, someseuraajat kautta kohderyhmät sekä sitten yhteistyön kohteena oleva tuote tai palvelu. Kuluttajapuolella mä itse seuraan esimerkiksi erilaisia sisustus- tai lifestyle-blokkareita tai vaikuttajia, voisi sanoa, jotka sitten tekee sitä omaa työtään erinäisissä somekanavissa. Mutta se on se heidän leipätyönsä, se mistä heidän elantonsa tulee. He tekee sitä eläkseen. No sitten jos me mietitään meidän bisnesvaikuttajia, sieltä löytyy lääkeyhtiö Tamron, toimitusjohtaja Kai Kaasalaista, Visman toimitusjohtajaa,
Jukka Holmia, Riikka Tanner, Niina Ratsula ja niin edelleen. Eli kovia nimiä suomalaisen bisneselämän huipulta, niin eihän he tee tätä kaupallista yhteistyötä päätyökseen. Heillä on päätyö aivan muualla, korporaatioissa, startup-yrityksissä. He saattavat olla itsenäisiä yrittäjiä, oman alansa kovia asiantuntijoita. Mutta minkä takia he haluaisivat lähteä tekemään kaupallista yhteistyötä, niin motivaatiot liittyy pitkälti uuden oppimiseen. Heitä kiinnostaa, he on uteliaita, mitä tämä on. Ja myöskin Tamron toimitusjohtaja Kai Kaasalainen on tehnyt jo kaupallista yhteistyötä. Ja taustalla on myös ihan semmoinenkin asia, että johtaja kiinnostaa paljon se työn muutos. Me ollaan paljon puhuttu työn muutoksesta aina etätyöstä lähtien, että miten tulevaisuuden työ tulee muuttumaan siihen, että meillä saattaa olla useita työnantajia tai meillä on joku oma yritys siinä leipätyön ohessa. Ja tämä on se, mitä kohti me ollaan menossa, ja tämä vaikuttaa markkinointi ja kaupalliset yhteistyöt tulee vahvasti olemaan osa sitä. Sen takia johtajat on kiinnostunut myös tästä ja haluaa itse kokeilla ja nähdä, että mitä se on. No, someseuraajat kautta ne kohderyhmät eroaa tietenkin. Jos mietitään sit meidän asiakasyrityksiä, B2B-brändejä, niin kyllähän ne kohderyhmät, mitä me tavoitellaan, niin eroaa sitten kenties sitten sen suklaapatukan ostajasta. Et varmasti menee päällekkäin osittain, mutta puhutellaan hieman eri tavalla. Ja kanavat on myöskin eri, eli nyt kun me puhutaan B2B-maailmasta, LinkedIn, Twitter hyvin vahvasti, mutta Instagram ja Instagram Story tulee myös B2B:hen tosi kovaa, eikä pelkästään työnantajabrändin näkökulmasta enää, vaan juurikin toi Riikka Tanner, kannattaa mennä tsekkaamaan Riikka, inspired.riikka nimellä IG:ssä, niin hän tuo sinne B2B-sisältöä ja jakaa siellä myös omia blogitekstejään, joten aika kivasti ottanut sitä puolta haltuun. No, kolmantena tietenkin tämä yhteistyön kohteena oleva tuote tai palvelu. Kuten sanottua, niin B2B-puolella ne ostoprosessit on pidempiä, päätöksenteossa on useita henkilöitä ja se ostopäätös vie tosiaan aikaa, kun on monimutkaisemmista ratkaisusta yleensä kyse. Ja tämä on sen takia todella tärkeä kohta. Me huomattiin nyt, jos mä jaan teille myös tämmöisiä lessons learned, että mitä me huomattiin, kun lähdettiin tekemään reilu vuosi sitten näitä kaupallisia yhteistyötä meidän asiakkaiden kanssa, niin se, että me laitetaan suoraan liiditavoitteet konversiopisteiksi, niin siinä kannattaa olla tosi tarkka, koska kuitenkin, että vaikka puhuttaisiin tämmöisestä pienyrittäjälle käyttöön otettavasta nopeasta softapalvelusta, mikä tukee sitä liiketoimintaa, niin nekin päätökset, niitä ei tehdä siinä hetkessä, kun nähdään sitä vaikuttajamarkkinointia, vaan kuitenkin sitä pitää pohtia, vertailla hieman eri vaihtoehtoja, vaikka se palvelu ei olisi kuin ehkä sanotaanko 5 tai 10 euroa kuukaudessa jatkuvavelotteisesti, niin päätöksiä ei tehdä saman tien, joten tämmöiset mitattavat liiditavoitteet, niin niiden kanssa täytyy olla sitten tarkkana. Mitä kannattaa huomioida vaikuttajan valinnassa? No, tietenkin nämä arvot, mistä puhuttiin tässä jo edellisissä puheenvuoroissa, että sekä yrityksen että tämän vaikuttajan arvot sopii yhteen ja löytyy se arvomatchi sieltä. Ja kannattaa tutustua siihen vaikuttajaan, että minkälainen hän on. Minkälainen persona siellä somekanavissa, mistä asioista hän puhuu ylipäätään? Onko ne sellaisia, että me voidaan myös seistä niiden takana? Vaikuttajan henkilöbrändi tai asiantuntijabrändi, mitä yritysten yhteisöä hän edustaa, onko jotain esteellisyyksiä? Ollaan huomattu myös meidän asiakkaissa, kun on lähdetty hakemaan vaikuttajia, että siellä johtotasolla ollaan eri yhtiöiden hallituksissa, hallintoneuvostoissa, joten nämä muodostuu totta kai esteellisyystekijöiksi siinä vaiheessa, kun mietitään sitten niitä vaikuttajien valintoja. Somekanavat, missä kanavissa nämä yleiset on, mitä me tavoitellaan, minkälaiset seuraajamäärät vaikuttajilla on. Kun puhutaan bisnesvaikuttajista, ei päästä ihan Arttu Lindemanin lukuihin, satoihin tuhansiin, että sellainen sanotaanko Twitterissä, LinkedInissä 3000 lähtien seuraajamäärät, niin ne on oikein hyviä jo tässä Suomi-kontekstissa. Tietenkin aktiivisuus ja vuorovaikutus sen oman yleisön kanssa, puhutaan engagementista esimerkiksi, niin millä tasolla se on.
siinä on myös eroja. Ja samoin se koko julkaisuhistoria, miltä se näyttää. Palkkion neuvottelu mahdollisimman alkuvaiheessa, mutta taas kun puhutaan henkilöistä, jotka ei tee tätä elannokseen, ja aika moni lähtee tekemään bisnesvaikuttajassa vielä ihan ekaa kertaa, niin hekin on vähän hukassa, että no mitäs nyt tässä mä voin pyytää, että en mä oikein osaa, niin mekin tällä hetkellä autetaan meidän vaikuttajia siinä hinnoittelussa. Mutta tällä hetkellä, niin jos mietitään taas meidän asiakkaiden näkökulmasta, niin tämä on hyvin kustannustehokasta myöskin. Kysyisin sitä, että kun itselläkin on alkanut tulla noita pyyntöjä, että korufirmoilta ja vaatefirmoilta, että voitko pitää näitä sun videoissa tai bisnestilaisuuksissa päällä ja sillä. Ja sitten kun itsellä on niinku 20 vuoden yliopistotausta, niin se tuntuu niinku hyvin niinku vieraalta, että joku niinku, et just kun se video niinku yleistyy siellä kanavana ja että niitä paljon katsellaan sieltä netistä, niin se niinku itsestä, sitä on niinku itse niinku miettinyt silleen, että kannattaako sellaiseen lähteä, tekeekö se hallaa mulle, jos mä oonkin yhtäkkiä jonkun koruteline. niinku, siis silleen, että et se on niin jotenkin niin vieras maailma. Ihan varmasti. Siellä, että ja tämmöisiä tulee niinku ulkomaisilta yrittäjiltä, ettei kotimaasta edes. Joo. Että jossain Kiinassa, kiinalaisia on paljon niinku Suomessa ja sieltä tulee. Ja itse on ainakin ihan hukassa. Joo. Miten sitten se puoli, että millaiseen kannattaa lähteä? Ilman muuta. Mä nostin kaksi asiaa tuossa kohtaa. Ne. Ensinnäkin tietenkin, no tämähän on hirveän uutta, että hienoa, että tulee niitä ja kannattaa tosiaan miettiä, mutta arvot. Ja sitten se autenttisuus. Kohtaako ne arvot? Minkälainen tämä yritys on, joka lähestyy sinua? Olisiko sinusta mukava lähteä tekemään heidän kanssaan yhteistyötä? Jos se on check, että hei, mä fanitan tätä brändiä, mahtavaa, että mua kysytään, tämä on suuri kunnia mulle, niin sitten seuraavaksi se yhteistyön muoto ja se autenttisuus, eli sen sisällön pitää olla sellaista sulle oikealta tuntuvaa, ja se pitää käydä se neuvottelu juurikin sen asiakkaan kanssa perusteellisesti, että mitä he odottaa siltä yhteistyöltä, jotta ne kohtaa sitten. Mutta että sen täytyy tuntua susta hyvältä, kyllä. Vastasiko tämä kysymykseen? Joo, mä vaan mietin, että jos jostain puhuu vaikka jostain tieteen teoriasta, niin sitten joku niinku koru siinä. Niin kaupallisesti, niin. Tämä on ihan, joo, ihan relevantti pointti kyllä, mitä sieltä miettii. Mutta niin, sitten vaihtuu lennossa. Se ehkä muutenkin normaalisti. Niin, on siis se, osa sillä, se idea, että siihen naisen arkea. Teistäkin kaikki tulisivat kysymään. Mitä. Aivan, juuri näin. Mistä sanoit, että saa nyt noin ihanat korun? Just näin. Se on. Joo. Ja tässä esityksessä mulla nyt ei ole slaidia sit kaupallisen yhteistyön merkitsemisestä, mutta muistutuksena vaan, niin Kilpailu- ja kuluttajavirasto KKV julkaisi tuossa ihan muutama viikko sitten viimeisimmät ohjeistukset tähän liittyen, että miten se tulee merkitä, niin aina jokaisen yhteistyön alussa, riippumatta sisältömuodosta, onko puhutussa tai teksti- tai videomuodossa, niin tulee merkitä, että kaupallinen yhteistyö ja sitten yritys X kanssa. Joo. Hyvä, mutta tämä oli hyvä kysymys sinulta. Kiitos. Saanko siihen kysyä? Joo. Sanoit, että yhteistyön alussa, eli siis kyllä. Rikassa postauksessa ja sen jälkeen. Yes. Se on tärkeintä, että se on siinä ihan siinä ensimmäisessä. Ja sitten riippuu toki kanavasta taas, eli siellä mä mietin, oliko siellä KKV:n siinä nyt ne ne kanavatkin, siinä ei taida ottaa ihan joka eri kanavaan, mutta kanavavaihteluita on tietenkin, että juurikin, että missä muodossa se sitten tehdään. Että YouTubessa, niin se pitää, tai siis että jos sä teet niin kun videon, jaat sen YouTubessa, niin siinä pitää lukea siinä alkuplanssissa, että kaupallisessa yhteistyössä plus sitten siinä videolla pitää myös sanoa se ääneen. Joo. Ja sitten taas, että jos on vaikka jotain IG-storia, niin se pitää olla vähintään siinä ensimmäisessä storissa sanottuna, ja sitten myöskin täytyy kertoa, kun se kaupallinen yhteistyö päättyy viimeiseen storiin. Ja sitten nämä keissit, että mitä me on päästy tekemään meidän aivan mahtavien asiakkaiden kanssa. Meillä on nyt noin reilu 20 asiakkuutta B2B-brändejä tällä hetkellä, ja Tallinksilja, vaikka ehkä nähdään enemmän juurikin kuluttajapuolella, niin me on tehty sitten tuolla kokouspalveluiden eli B2B-puolen kanssa
hashtag kasvua näkyvissä videosarjaa. Ja tässä oli ajatus se, että Tallinkin lähdettiin miettimään sitä, että vitsi, että me edelleen järjestetään kyllä paljon kokouksia ja kokousmatkoja, mutta he haluaisivat löytää vähän uusia kohderyhmiä, ketkä ostaisi, jotka ei ehkä löydä vielä sitten Tallink-siljan pariin, kun tämmöiset kokousmatkat ja kokoukset tulee ylipäätään sitten tarve niihin yrityksissä. Ja lähdettiin miettimään, että no, mitkä ne on ne kanavat, ideat, aiheet, että millä me lähdetään sitten tavoittelemaan näitä henkilöitä. Eli puhuttiin tämmöisistä startup-hupparihörhö-tyyppisistä päättäjäkohderyhmästä, eli nuoremmasta bisnespäättäjästä. Videosarja, bisneskeskusteluita. Meillä oli 3 vaikuttajaa, myyntivalmentaja, e-sports-asiantuntija tällä hetkellä, Sani Leino, Heltin ja Fondian perustajien kuuluva Timo Lappi ja sitten vielä Pihlajalinnan nykyinen markkinointi- ja viestintäjohtaja Pauli Varoma. Ja jokaisella oli oma teema, minkä ympärille he saisit kutsua lounaalle tai dinnerille. Muita ystäviä, lähipiiriä, vaikuttajia keskustelemaan tämän aiheen ympärillä. Tehtiin lyhyet videot näistä ja sitten sovittiin vaikuttajien kanssa, että nämä jaellaan tietenkin vaikuttajien omissa kanavissa ja lisäksi vieraat jakaa näitä videoita. Ja tässä nyt huomataan vaikka tämä Paulin jakama LinkedInissä natiivina jaettu video, niin 147 tykkäystä ja 32 kommenttia, 8000 näyttökertaa. Ja huomaa, että se herätti semmoista mukavaa keskustelua sitten siellä LinkedInissä. Ja asiakas oli hyvin tyytyväinen asetettuihin tavoitteisiin nähden, ja me ollaan jatkettu tätä sarjaa nytten seuraaviin aiheisiin. Mitenhän toisen tuossa nyt näytti tuo koko postaus, mutta hän varmaan jotenkin toisen siinä esiin, että tehtiin tällainen yhteistyössä. Joo. Siinä nyt tuossakin logo näkyy, mutta siis kuitenkin hän varmaan siinä postauksessakin jotenkin luontevalla tavalla ehkä toisen esiin, että tehdään. Joo, ehdottomasti pitää. Ja nyt kun tässäkin huomaa, niin tuollahan ei lue nyt ensimmäisenä. Ja tämä on siis vanha kuvakaappaus, eli tämä on nyt vanhempi kuin 3 kuukautta sitten otettu tämä kuvakaappaus, mutta tuossakin pitäisi tietenkin olla sitten oikein se, että nykyään, että kaupallinen yhteistyö Tallink-Siljan kanssa. Mutta kun tuon avaa, niin siinä sitten Pauli kertoo enemmän siitä muutosjohtamisesta, miten hän on lähtenyt tai ollut mukana erilaisissa muutosjohtamisen tilanteissa ja sitten tulee tähän, että mistä tässä puhuttiin. Kiitos, hyvä kysymys. Noin. No, miten sitten päästään sellaista tunteita herättävän sisältöön, kun puhutaan B2B-vaikuttajamarkkinoinnista? Talenom, taloushallintopuolen toimija, lähti yrittäjän päivänä tuossa vuosi sitten miettimään, että miten he jakaisivat tämmöisiä yrittäjätarinoita ja nimenomaan siitä näkökulmasta, että minkälaista on ollut sit olla yrittäjän lapsi. Ja meitä lähestyttiin tuolta mainostoimisto Ivalon puolelta, sit, joka oli pääyhteistyökumppanina tai yhtenä yhteistyökumppanina tekemässä tätä kokonaisuutta ja haluttiin myös tämä vaikuttajamarkkinoinnin osuus tähän. Ja me otettiin sitten Jallis ja Joel tähän mukaan ja tämä on hyvin taas aito tilanne tässä, että heidät istutettiin pöydän ääreen ja siinä Jallis kuuntelee aivan kiila silmässä sitten, kun Joel kertoo, että minkälaista on ollut sitten kasvaa yrittäjävanhempien lapsena. Ja kannattaa käydä tsekkaa se video tällä kertaa. Se on nyt semmoinen 24 000 katsomiskertaa tai näyttökertaa saanut YouTubessa. Ja lisäksi myös eri somekanaviin sitten Jallis teki tästä postaukset. Ja oli aivan ihana kampanja ja se TV-mainos oli aivan, itkin lähes joka kerta kyllä tuli. Meidän aivan ensimmäinen asiakkuus oli maksuturva, silloin kun me perustettiin meidän yritys. Ja tässä oli paljon hyvää, mutta tässä oli myös paljon semmoista, että mitä huomattiin, että no niin, opittiin ja tehdään eri tavalla sitten jatkossa. Lähdettiin tekemään videosarja ja hashtag kysy maksamisesta. Ja nämä vaikuttajat, jotka tuli tähän videosarjaan mukaan sitten, niin he olivat payments-alan, ja nyt puhutaan hyvin myös niche-alasta Suomessa, payments-alan vaikuttajia. Ja se, mikä tässä oli se oppimisen paikka, oli se, että
nyt näillä kyseisillä vaikuttajilla ei ollut ihan merkittävää ammatillista someseuraajakantaa näissä kanavissa, joten meidän olisi tullut laittaa budjettia myös siihen maksettuun mainontaan. Ja tästä lähtien joka ikisessä kampanjassa niin ollaan myös julkaisusuunnitelmassa otettu mukaan se maksetun mainonnan osuus. Eli kun me tehdään ja investoidaan näihin sisältöihin, niin kyllä meidän täytyy miettiä se jakelu entistä paremmin, jotta se saa sitten saavuttaa ne tavoitteet, mitä me ollaan asetettu. Etenkin, jos vaikuttajilla ei ole sitten ihan valtavasti vielä niitä omia seuraajia. Ja se, mikä tässä oli kyllä erittäin hyvää, niin ensimmäinen video, kun julkaistiin, niin sitten toimitusjohtaja Mikael Smeds sai seuraavana päivänä puhelun Maikkarilta, ja hänet pyydettiin huomenta Suomeen puhumaan sit näistä payments-alan trendeistä, niin se oli oikein mukava ekstra. Podcasteja ja yrityspodcasteja meitä halutaan tällä hetkellä ihan hirveästi, ja näen, että ja erinäiset tutkimuksetkin osoittaa, että niiden osuus tulee nousemaan, ylipäätään podcast-kuunteluiden osuus. Ja tässä on Koforen Recoding podcastista esimerkki, mitä lähdettiin tekemään. No, tavoitteena oli brändin tunnettuuden kasvu ja myöskin liidit sitä kautta. Ja meidän osuus oli tässä sitten hommata erinäisiä teemaan sopivia vaikuttajia asiakkaalle. Alma Talent julkaisi tuon oman kirjasovelluksensa hetki sitten ja pyysi meidät sitten mukaan tähän vaikuttajamarkkinointiosuuteen, ja mehän lähdettiin mielellään. Otettiin mukaan meidän vaikuttajista Kai Kaasalainen Tamrosta, Timo Lappi ja sitten vielä Kristina Forsgård. Ja he sai kaikki lukea valitsemansa uutuuskirjan sieltä valikoimista, teki sitten kirja-arvostelun ja sitten jakoi sitten näissä omissa somekanavissaan. Lisäksi jokaisella oli henkilökohtainen promokoodi, mikä ohjasi sitten tämän palvelun ilmaiskokeiluun. Ja näin me päästiin sitten hyvin kiinni siihen, että mitä kenenkäkin vaikuttajan koodin tai postauksen kautta tuli sitten näitä kokeilijoita. Ja suosittelen kokeile palvelua, koska siellä on erittäin hyvää luettavaa tiedossa. Ja katsotaan noit täältä noita lukuja, niin Timo Lapilla siellä on nyt 18 peukutusta ja 12 kommenttia, niin siinä mielessä myös ihan ok lukuja, mutta tässä ne sovelluksen lataukset oli pääosassa. Ja viimeisenä vielä Case Forenom. Forenom tarjoaa sitten majoitusta yksityisille ja yrityksille Suomessa ja tässä lähialueilla. Ohjelmistoyhtiö Visma Enterprisesin toimitusjohtaja Jukka Holm matkailee paljon tuonne Osloon, niin otettiin hänet mukaan tähän bisnesvaikuttajaksi. Ja Jukka lähti mielellään mukaan, ei ollut käyttänyt Forenomin palveluita aikaisemmin, mutta oli kiinnostunut kokeilemaan. Ja sitten me sovittiin asiakkaan kanssa tietenkin tavoitteet, että mitä me tavoitellaan, minkälaisia asioita halutaan nostaa esille. Ja sitten yhdessä vaikuttajan kanssa suunniteltiin, että miten hän kokee, että minkä tyyppistä sisältöä tuntuisi luontevalta hänelle tuottaa ja missä kanavissa. Ja samoin sitten täältä, niin tuolla on tuolla postauksella LinkedInissä noin 20 000 näyttökertaa, ja sitten täältä löytyy hieman vielä 30 kommenttia, kun Jukka avaa, että yövytkö työmatkalla aina hotellissa. Hyvä. Kiitoksia minun puolestani, ja nyt vielä oliko kysymyksiä tähän kohtaan? Toistaiseksi vielä meillä ei ole, eli meillä on kyllä sellaisia asiakkaita ja meillä on yhteistyöverkosto. Me tehdään tiivistä yhteistyötä Inna Pirtalahden Ping Helsingin kanssa, ja Innalla on sitten enemmän niitä kansainvälisiä verkostoja vielä toistaiseksi. Sitä kautta kyllä yhteistyö onnistuu ihan varmasti. Joo. Mua kiinnostaisi kuulla yleisöltä, että oletteko te kokeillut jo B2B-vaikuttajamarkkinointi tai onko suunnitteilla? Sama kysymys oli mulla. Joo. Kiva kuulla kokemuksia, mutta ei selkeästi. Vai oliko suunnitelma? No joo, tai siis mä oon messukeskuksesta ja meillä on 100-vuotisjuhlavuosi. Olen siinä vähän sivusta seurannut, en ollut itse tiimissä, mutta siihen valittiin juuri niin kuin meidän asiakkaita, että uusi alku unelmille teemalla, että miten he niin kuin vaikuttajat on lähtenyt niin kuin saanut messuilta niitä ideoita ja miten esimerkiksi
paljon verkkokaupan kautta, niin näkee messun jälkeenä niin kuin mediana ja kohtaamispaikkana ja niin kuin näiden asiakastarinoiden kautta sitten kerrottu sitä meidän ilosanomaa, että se on yksi keissi tältä vuodelta. Mahtava kuulla. Hyvä. Hei, kiitoksia mun puolesta myös. Kiitos kutsusta. Hei, kiitos. Kiitos, aivan mahtavat esitykset. Mulla jäi tosta vielä mieleen se, että et tässä B2B-puolella niin siis voi olla vaikuttajana semmoinen, jolla ei ole itsellä omaa sometiliä ollenkaan esimerkiksi. Että se ei ole niinku se must, että silloin operoidaan sitten niinku siellä asiakkaan eetterissä niin sanotusti. Tai just näin, että voi olla ihan tämmöisiä täysin niin perinteisiä vaikuttajamarkkinointitoteutuksia, että missä mennään sen vaikuttajan somekanavien kautta, mutta just jos on ehkä sanotaanko perinteisemmän median puolella tunnetumpia kasvoja, niin vähän pidemmällä kokemuksella varustettuja, ketkä ei ole niin sinut somen kanssa, niin sitten otetaan maksettu somemainonta asiakkaan kanavat vahvemmin mukaan, mutta että kyllä se julkaisusuunnitelma tulee miettiä tosi kokonaisvaltaisesti myös tässä. Mutta se ei ole mikään este. Ei ole este, joo, ei missään nimessä. Joo, siis mä alkaa olla tämä meidän niinku aamu tässä paketissa ja mä toivon, että tästä tuli teille niinku food for thought ja myös hyödyllistä tietoa ja se, niinku, mitä ainakin itse olen nyt tässä niinku viimeisenä lähivuosina niinku huomannut sen, että todellakin niinku nämä niinku, ehkä ne kanavat ja keinot, mitä on totuttu tosiaan siellä kuluttajabrändien maailmassa enemmän käyttämään, niin ovat nyt kyllä tulleet niin kuin myös tänne B2B-kenttään. Ja niin kuin sanottu, niin ala on mennyt tosi paljon eteenpäin ja ammattimaistunut, ja sieltä löytyy näitä hyviä, mahtavia toimijoita, joilta saa apua, niin ei muuta kuin rohkeasti vaan kokeilemaan ja miettimään niin ensi syksyä ajatellen niin uusia keinoja. Mutta tämä oli oikeastaan niin kuin Valveen osalta. Kiitos kaikille, kun olitte täällä meidän kanssa, ja eiköhän me lähdetä töihin, ja ensi viikolla lähestyvää juhannusta valmistelemaan. Oliko sulla, Katri, tähän loppuun? Ei muuta kuin kiitos ja hyvää juhannusta kesää kaikille. Ja materiaalit tulee... Joo, tallenne ja matkut tulee. Koitetaan saada vielä ne juhlia, niin pääsette vielä tekkaan ne ilman kellosta väriä. Joo. Kaikki botitkin näkyy sitten siinä Twitterikartassa. Jes, kiitoksia. Joo,